Simple Pet Shop ja Wolfan LPS ollaan nyt maalaamassa petsejä. Jee, kivaa. Moi! Ja aloitetaan nyt sillä, että Wolfan LPS maalasi mulle yhden petsin. Itse se maalasi ton siniseksi ja ton mustaksi. No ei ole mikään hieno, mutta on se nyt ihan hyvä. Niin, on hieno, mutta nauroin yhdelle toiselle tulle, joka ei nyt kuulunut tuohon petsin ulkonäkövaihtoehtoisesti. Niin, oikeasti sitten ei kuulunut. Joo. Vähän hieno. No kesken. Niin. Ja sitten mä maalasin Wolfan LPSlle yhden halutun petsin, mikä tulee LPS-elämäsarjan 4. jaksossa vampyyriksi. Ja se on tämä. Ei nyt ihan näytä vampyyriltä, mutta niin. Ehkä jos ostan joskus valkoista kynsilakkaa, koska nyt ei sitä ole, koska vahingossa ostettiin väärä kynsilakka, niin sit sille tää semmoset hampaat. Joo. Jos se suostuu. Eli tällaiseksi. No joo. Koska jos sitä käyttäisi johonkin muuhun tarkoitukseen. Tähän. Täällähän on jo, missä se nyt on se. Tällä, joka on myös siinä sarjassa tulee olemaan, niin tällä on jo myös hampaat. Joo, MS-hampaat. Niin. Joo. Ja mä oon just muokkaamassa tätä. Eli toi kukka ja sit noi jalat. Ja Korvat. joo, niin korvat kestäviä vähän päätä yritän. Niin, ja Simple Pet Shop rupeaa kohta maalaamaan tätä ihmeellistä. Loppuun eli noi pisteet, ei ku, mitä nää on? Pallot tossa päällä ja sitten. Joo, mä alan vaikka oikeasti. Mitä niin? Siivu. No niin. Niin, ja minkälaiseksi mä sen maalaan. Hei! Tehdään tästä semmonen pila, mummeli. No okei, tee mitä haluat. Joo, tehdään tästä halkeileva. Ups. Anteeksi. Joo, tehdään halkeileva ampiainen. Testataan takaraivoon. Tää on semmonen testauspetsi. Ups. Mitä se nyt? En mitään. Laitetaan tänne tähän. Mitä tästä tulee? Iu. Totta. Vitsi, kun tätä voisi vähän nopeuttaa siihen, että aika hitaa. No niin, ja sitten ruvetaan odottamaan. Että kohta tuosta selviytyy sitten ihan. Että se rupeaa halkeamaan. Kato. Hemmiä aika Näytetään, miten halkeileva kynsilakka toimii, vaikka kaikilla katsojilla varmaan onkin sitä. Eikä mulle se ole katsojia, ei kukaan katso mun videoita. Simple Pet Shop. Sä voisit vähän kaikki petseillä, että niitä aikaa kävisi pitkäksi. Okei. Kun se... Au. Me tehdään sitten varmaan toinen osa tästä, koska näytetään sitten nämä valmiit petsit ja sitten kun tää kakka-aivo on nyt sitten, jos tää rupeaa nyt hankakeilemaan tämmöisellä muovilla. Hei no!